Hei ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa vuorossa olisi tällainen vähän rauhallisempi Work with me viikonloppu. Elikkä ihan rauhallisesti vaan tein noita juttuja, jotta ei ollut niin kiirettä aikataulua näiden kanssa. Ja mä aloitin tosiaan perjantaina koulun jälkeen, kun tulin kotiin. Oikeastaan aika lailla heti siinä, kun oli motivaatiota, niin aloittelin siinä kello 2 maissa. Ensimmäinen juttu, mitä mä tein, oli, että mä ompelin merkin kiinni tollaselle tummanruskealle varsatilarille. Ja kuten näkyy, niin tälle tuli tosiaan läsi. Seuraavana mä lähdin sitten tekemään harjaa tolle kaksiväriselle erikoiskankaasta tehdylle normikokoiselle hevoselle. Ja tälle tuli tollanen vähän pidempi tosta ruskeasta huurelangasta tehty harja. Ja tosiaan pitkin videota on pitänyt sitten kaikkia taukoja, että en ole niin kuin yhteen pötköön välttämättä tehnyt näitä kaikkia vaiheita, koska tämä oli just tällainen rauhallisempi. Tein sitä mukaan, mitä oli intoa ja motivaatiota, mutta keskityin myös sitten viettämään ihan viikonloppua. Hieman illemmalla mä lähdin sitten tekemään tuolle tummanruskealle varsalle harjaa. Eli tälle tuli ihan 7 veljestä tuollaista tummanruskeasta langasta harja. Tälle tulee tosiaan ihan perus varsaharja ja sitten sille toiselle varsalle tuli sellainen vähän pidempi harja. Nämä hevoset, mitä mä teen tällä videolla, niin ne kuuluu yhteen tilaukseen. Ja se oli mun viimeinen joululahjatilaus, eli kerkes vielä tonne pukin konttiin sitten joululahjaksi. Ja tää tilaus oli tosiaan vähän isompi, eli siihen kuului just tää tummanruskea varsa, minkä te näette tässä. Sitten 1 kirjava varsa ja sitten 2 normaalikokoista hevosta, eli toinen musta vähän erikoisempi ja sitten toi 2-värinen erikoiskankaasta tehty ruskea hevonen. Näette kaikki tässä videolla tosiaan. Eli ne kuuluu kaikki sitten samaan tilaukseen ja myös samaan tilaukseen tuli sitten isompi läjä varusteita, joista mä myös osaa teen tällä videolla. Ja tosiaan tosta 5 asti tein sitten yhteen pötköön ton varsan harjan valmiiksi ja näytän tässä myös ton normikokoisen hevosen, jolle tuli toi huureharja, niin näette myös sen tavallaan lopputuloksen nyt tässä.
Sitten vielä tuona perjantai-iltana mä jatkoin about siinä 6 maissa ylläpitohommilla. Tietokoneella olin. Eli päivittelin vähän tilaussivuja, laitoin just noille kankaille mallikuvia noista hevosista. Just, että näette, että mitä vaikka tuosta valkoisesta velpoista nyt, millaisia hevosia siitä tulee. Ja sitten myös päivitin vähän kotisivuja, sitä mun hevoset-kategoriaa, koska just mä en oo muistanut tuota Nadiaa tuolta poistaa, ja mä oon myynyt Nadian, joten poistelin sen sieltä. Ja sitten mä nyt en kuvannut tässä videota, mutta vastailin just YouTube-kommentteihin ja sitten sähköposteihin. Ja siinä olikin sitten kaikki tuolta perjantailta, mitä mä tosiaan koulun jälkeen sitten tein. Lauantaina mä lähdin sitten 10 maissa tekemään hommia. Eli tämän aamun agendana oli leikata silmät noille 4 tilaushevoselle. Ja kaikille tuli tosiaan vähän erikoisemmat silmät, eli 2 tuli häräsilmäistä ja sitten 1 ruskeapohjaiset silmät ja sitten sille mustalle tulee vihreäpohjaiset silmät. Joten leikkasin tosiaan silmien taustoja ja noi keskiöt. Ja sitten leikkasin myös toki sieraimet noille kaikille. Heti perään, kun mä olin saanut leikattua kaikki silmät ja sieraimet, niin lähdin siinä 10:30 maissa sitten ompeleen noita keskiöitä kiinni noihin silmiin. Sitten tässä kohtaa mä en hoksannut katsoa kelloa, mutta se oli siinä iltapäivällä suunnilleen, niin kiinnittelin kaikille noille tilareille silmät ja sieraimet kiinni nuppineuloilla valmiiksi ompelua varten. Näiden työvaiheiden välillä olikin sitten vähän enemmän aikaa, eli vasta tuolloin illalla joskus 7 maissa aloin tuolle mustalle hevoselle niin ompelennut silmiseeraimia kiinni. Ja tosiaan, jos joku muistaa sen mun jokerikepparin, mikä mulla oli, niin sillähän oli just vihreä musta harja
Ja sitten sillä oli vihreäpohjaiset silmät ja no sit sillä oli vähän, voisiko sanoa erikoisen märkää. Niin tosiaan tähän hevosen oli jokerimallina. Sitten mä pidin muistaakseni myös tässä näiden silmien ompelussa vähän väliä ja 8 maissa sitten ompelin myös tolle tummaruskealle varsalle silmät sieraimet kiinni. Ja jätin sitten noi loput hevoset huomiselle. Elikkä tässä oli sitten lauantai-päivätöiden osalta. Sunnuntaina aamulla sitten hommat jatkuu. Aloittelin taas tuossa 10 maissa. Ja ekana ompelin tolle kirjavalle varsalle silmät ja sieraimet kiinni. Ja tuon jälkeen sitten jatkoin tuolla Huureharjasen hevosen silmillä ja sieraimilla. Tällä kertaa mä ompelin noin putkeen, joten 10:30 maissa sitten aloin tekemään valopilkkuja näille hevosille. Kuten näkyy, niin mä teen valopilkut silleen, että eka mä teen valkoisella tussilla ja sitten mä laitan kynsilakkaa siihen, niin mä saan tällä tavalla niin kuin hyvät valopilkut sitten.
Kello 11 ennen ruokaa mä täytin ja kepitin 2 myytävää, jotka mä olin saanut myytyä, jotta mä saan vietyä ne postiin. Ja no ensin mä nyt tässä tolle niin sanotulle kurlille laitan nuppinäyllä sun kiinni, että se pysyy paremmin just tuossa täyttäessä. Ja sitten mä alan täyttää sitä. Sitten ton kurlin kepitys ja sille meni tosiaan toi vihreä naruriimu mukaan. Ja toisena hevosena, minkä mä olin saanut myytyä, oli toi tällainen kirjova kunnostusprojekti. Eli tuossa marraskuussa taas ostin joltain vanhan hevosen ja sitten mä kunnostelin sitä, eli vaihdoin silmät, sieraimet, korjailin harjaa ja sitten mä pienensin ja muutenkin vaan mokkasin korvia ja korjailin reikiä ja sen sellaista. Mulla oli kesällä myös, mulla oli oikeastaan 3 sellaista kunnostusprojektia. Näiden kunnostusprojektien tekeminen tilaria ja myytävien välissä, niin se on mun mielestä tosi kiva vaihtelua, joten mä ajattelin taas hommata sellaisen. Eli täytin ton kirjavan ja myös kepitin ja sitten laitoin noi varusteet, jotka meni sen mukana, niin sille päälle. Ja mä en nyt kuvannut, mutta mä myös pakkasin noi postitus valmiiksi. Sitten mä pidin vähän taukoa ja 2 maissa jatkoin hommia. Eli aloin tekemään tolle toiselle varsaalle riimua. Sille tuli tällainen vaaleanvioletti nylon riimu. Ihan perus ilman mitään koristeita. Sitten siihen perään about joskus 1 maissa, niin tein myös tuolle toiselle varsalle riimun. Sille tuli tuollaisesta vaaleanturkoosista nailonista riimu. Tässä näette nämä molemmat riimut nyt kasattuna ja sitten tuohon turkoosiin mä ompelin vielä vaaleansiniset koristeet. Ja kello oli siinä noin 3, kun mä noin koristeet lisäsin siihen. Ja sitten tämän jälkeen tosiaan oli noitten varsain riimut valmiina. Illalla kans tein jotain keppareihin liittyvää. Joskus siinä 6:30, niin mä tein sille hurheballe, eli sille pitkäharjaiselle ruskealle, niin tollasen pinkin korvahupun. Ja mä olin tosiaan leikannut tähän tuossa aikaisemmin päivällä jo palat, mutta ei tullut sitä kuvattua.
Ja kans mitä mä en kuvannut ollenkaan tässä videolla, niin oli se, että mä aloitin tekemään noille molemmille varsoille loimia. Eli toiselle tulee tällainen vaaleansininen ja toiselle violetti. Tosiaan leikkasin ne ja sit ompelin reunat. Eli ne oli sit vaan niin kun hihnoja viimeistelyvailla valmiina. Ja tuossa aiemmin päivällä mä myös tein tällaiset vaaleanpunaiset pyöräpunotut ohjat. Sitäkään en kuvannut, enkä nyt sitten kun tuossa illalla mä laitoin noin klipsut siihen, eli tein valmiiksi nuo ohjat. Mutta näette nyt tässä videon lopulla, mihin vaiheeseen mä sain nyt ne loimet ja sitten näette vähän myös niitä ohjia. Tässä näette tämän valmiin korvahupun. Joo, sellainen hieman rauhallisempi viikonloppu tällä kertaa. Kiitos jälleen kerran katsomisesta. Ja todennäköisesti mä en julkaise ennen joulua enää videoita, joten sanotaan tässä vaiheessa nyt näin ennakkoon jo, että hyvää joulua kaikille. Ja sitten, että ensi videoon, moikka!